Jos mulle tulee jossain vaiheessa sellainen tilanne, että mä perin metsää, niin mitä mun pitää tehdä? Se ei ole mitenkään poikkeuksellinen tilanne. Suomessa on tällä hetkellä noin 600 000 metsäomistajaa, joten se on aika monella suomalaisella edessä, että jossain vaiheessa tulee se metsäperintö. Ja sen suhteen ei kannata hirveän paljon kantaa huolta, koska metsäpuolella tai yleensäkin metsän omistamisesta, niin siitä löytyy tosi paljon tietoa. Tietoa, minkä kautta pystyy perehtymään siihen metsäomaisuuden hoitoon. Ja itse kyllä suosittelisin tai kannustan siihen, että jos se metsän nykyinen omistaja on vielä voimissansa, niin kannattaa hänen kanssaan mahdollisimman paljon keskustella ja kysellä sitä metsästä, missä se metsä on, mitä sillä metsässä on tehty. Ja myös sitten monesti itse olen huomannut sen, että siihen metsään saattaa liittyä aika paljon myös sitä suvun historiaa, sellaisia tarinoita, mitkä on kanssa aika mielenkiintoisia kuulla nykyisen omistajan suusta. Ymmärsinkö mä oikein, että teidän nettisivut kuitenkin löytyy, jos on internetpääte käytössä, niin kattava tietopaketti? Kyllä. Tietoa löytyy hyvin, että storaensometsä.fi-sivulta, niin sitä löytyy hyvin kattava paketti nimenomaan uudelle metsänomistajalle, missä käydään läpi ihan perusasioita, mitä liittyy metsäomistamiseen. Elämässä mukana Stora Enso.